Hyvää iltaa jokaiselle. Joo, se on se. Tiistai-iltakin jo ja tässä tuli kätty suikussakin ihan ja tälleen. Jokais vaikka valvoa pari tuntia vielä. Koko päivä on väsyttänyt ja tälleen. Tässä pari tuntia leikas valvoa, niin olisi helvetin hyvä. Ja jos tuli sinne mainokset, niin saas nostaa ulkoa tänne sisälle. Ja aamulla tuli sitten alkaa sinne niputtamaan. Ja lähtis jakamaan niitä mainoksia. Että tälleen. Torstaina sitten olisi kaappopäivä ja näin ikään. Mutta palautta pitäjät iäs. Niin kuin moikkaan.